ammattiopettaja. Mun nimi on Taro. Mä oon Amanda Pulliainen. Ja mä oon sipalainen tyttö. Ja mä oon 11-vuotias vitosluokkalainen. Ja meillä on 2 ranskista koiraa. Ja mä oon aina rakas ja tykkään kaikista kotieläimistä. Ja nyt mä alan tekemään tällaisia videoita, eli ne tehdään tylsää iltarutinen ja aamurutinen, ehkä vähän vähemmän iltarutinen. Nyt. Niin ehkä joskus kouluaamurutinen. Vähän ja mä aloin opettaa tossa. Miksi se ei ole? Ennen sitä ja mä muistin, se oli eilen tai eilistä sellainen, kun mä aloin opettaa. Mut yleensä ottaa tilaajaa. Mä teen jonkun vessun. Niin. Ja mulla on Vase, mulla on WhatsApp, mulla on Insta, mulla on Messing, mulla on Skype. Ja Instan nimen mä voin kertoa, eli se on Taru Amanda Pulliainen tai sitten se on Bansku. Se on kyllä se Bansku. Mä pidän sen nimen, joten menkää joku seuraamaan Instaa ja tilatkaa muut kanava. Tuosta alhaalta painakaa tilaa. Sitten painakaa peukut tähän videolle. Ja saatte päättää, mitä videoita mä teen, jos kommentoitakaa alas. Sitten just haluatte. Ja tilatkaa mun kanava, niin kuin sanoin äsken. Ja tää video oli tässä. Moikka!